Eli mitä on rakkaus? Mitä rakkaus tuo sulle mieleen? Mitä rakkaus on? Mitä on rakkaus ja mitä se tuo mieleen? Elikkä mitä on rakkaus? Mikä tää juttu on? No, kun esimerkiksi rakastaa jotain ihmistä. Niin, rakkaus on oman käsityksen mukaan semmoista välittämistä. Niin kuin voi olla perheenjäseniä tai kavereita tai niin kuin poikaystävä tai joku tällainen. Se on toisen ihmisen välinen luottamus. Se, että on valmis tekemään jotain toisen puolesta ilman, että odottaa mitä takaisin. No niin, elikkä mitä on rakkaus? No Rakkaus on tunne, elämä. Toisten huomioon ottamista ja välittämistä ennen kaikkea. Niin, mitä se sitten on? Välittämistä. Onnea ja avioliitto. se on niinku rakkautta. Se on toisesta välittämistä. Joo. Mitä rakkaus on? Rakkaus on välittämistä ja toisen huolenpitoa. No, toinen ihminen on tärkeä ja tykkää siitä. Niin. Ihan vaan muutamalla sanalla pari lausetta, mitä se on. Rakkaus on sitä, että luottaa toiseen ihmiseen aivan 100% varmuudella kaikissa tilanteissa. Se on siitä, että välittää toista ja jaetaan kaikki asiat ja halutaan olla yhdessä ja semmonen luottamus on kaikki kaikessa siinä asiassa. Joo. Rakastaa lähimmäistään, rakastaa häntä ja lapsia. Rakas ihminen. Vähän silleen sanoa. Mun mielestä rakkaus on vaan sitä, että sä näet jonkun ja haluat olla sen. No mun mielestä se on sitä, että on joku, jolle voi sanoa ihan kaiken. Aina kun mä näen sen niin mun tyttöystävän, niin mun tekee mielen vaan olla sen koko päivä ja jaksa lähteä mihinkään. Tunnetta. Sitä, tunnetaan toista ihmistä kohtaan. Toisesta välittämistä ja haluaa olla toisen kanssa. Ja... No mun mielestä rakkaus on niinku, vähän niinku veto. Se on niinku semmoista, että jos on niinku rakkautta, niin sitten ihan sama, että mitä siinä on, niin sitten lähestyy ne asiat toisiaan. Jep. Joo. Kai se sitä on. Välittämistä toisesta ihmisestä. Välittää kanssaihmistä. Se on elämän tarkoitus. Tärkein asia elämässä. Rakkaus on ihanaa. Välittämistä, huolenpitoa. Se on sitä, että herätessäs aamulla joku sun käsivarrella, niin sä tajut, että se on totta. Rakkaus on lämmin asia. Ja silloin niinku sun unelmat kohtaa niinku todellisuuden. mahtava ja loistava. Ja rakkaus on jotain, mikä on helppoa ja sitten, että niin ajatellaan, se vaan niin tulee ja se vaan niin voi. Että sillä on mitään niin ajatusta, se vaan. Ja rakkaus voi tehdä paljon suurempia tekoja, mitä ihminen ei itse tajua. No, rakkaus on se tunne, että sä tarvitset jotakuta tosi paljon.